Karhu! Se on vähän pistänyt poskee täällä näitä porukoita. Mitä se tulee? Kyllä. Vähän pelotti. Pikkasen pelotti. Ei paljon, vähän pelotti. Oh my god! Time to finish you. Tank. It's a dragon! Ja mursuja. Holy fuck! Oi käärme. Ja mursuja. Kumpi? Mursu. Lohikäärmeellä on mursuja henkivartioina saatana. Yeah, me too.